Viime kerralla lepakkomieheltä lähti pää pois ja tietenkin meikäläinen saapui paikalle pelastamaan päivän. Ja sen jälkeen tuli hirveästi filleriä, no 6-minuuttista filleriä, mutta eihän kukaan sitä välitä, joten aloitetaanpas tämänkertainen jakso. Kun kivijäkin alkaa oikeasti kiinnostamaan, se on tämänkertaisen jakson nimi. Kauhutarinoita takametsästä. No ei nyt ihan, mutta aika läheltä. Ai että minäkö näyttäisin jotenkin tutulta? No ketäs sinä luulet minun nyt olevan? Ja eihän sillä pitäisi olla mitään väliä, vaikka olisin sinun veljesi. Kuunteles hyvin tarkkaa. Sinä olet minun arkkivihollinen, koska minä aion pistää sinut kuule nyt pänniin. Mitä minä olen sinulle tehnyt? Osaan minäkin pelata samaa peliä kuin sinä. Odotahan vaan. Kätyrini, hyökätkää! Kummallista. Minä osaan vieläkin tanssia. Ai niin, takaisin aiheeseen. Ilkeät kätyrini, hyökätkää! Okei, pomo, minua panettaa! Tää todistaa sen, että olet likainen rasvanäppi. Mutta et sinä minua pysty pysäyttämään, tollo! Katos, koska minulla on minun salainen nase. Ja se on niin salainen, että se saa viholliset paskomaan housuihinsa. Kuule sinä aivokuollut teletappi, tuijotapas hieman minun kaunista sormeani. No, tunnetko nyt häpeää sinä aivokuollut teletappi? Miltä tuntuu? Vituttaako? Vituttaako? Kyllä mua vituttais, jos joku mua sormella osoittelis. Mitä sä luulet tuolla sormella oikein tekeväs? Ai mitä sinä menit tekemään? Mitä minä sormella tekisin? No tietenkin ampuisin teidät hengiltä! Ja niinhän minä teinkin. Väkivalta. Kyllä minäkin osaan pelata samaa peliä. La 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 la. No vituttaako? Luuletko tosiaan, että minä hävisin tämän erän? Harmi, minulla on aikakone ja sillä minä pystyn liikkumaan ajassa, harmi rasvonäppi. Minä voitan sinut tällä kertaa. Et sinä koskaan pääse minua karkuun. 3 päivää aikaisemmin. Tervetuloa minun syntymäpäiville! Minä näin kovasti vaivaa tämän lahjan kanssa! Toivottavasti se kelpaa! Hip hip hurraa! Ole hyvä! Sinä löysit minulle lepakkoburgeria! Tällaista minä olen aina halunnut! Kun minä olin 6-vuotias, minä halusin aina lepakkoburgeria, mutta minun vanhemmat ei minulle koskaan hankkineet semmoista. Terve! Miten menee? Hyvin mulla menee! Mä olen aina halunnut lentää! Mitä vittua? Olen lentäjän poika! Aina minun unelmat rikotaan! Kuka sinä luulet olevasi? Minä tulin tulevaisuudesta pelastamaan sinut. Ja niin, saanko tuon burgerin tosta? Niin herkullisen näköinen. Mun on pakko saada se. Siis se on minun. Se on minun. On hiljaa. Lala löysi burgerin! Lala löysi burgerin! Pai panettaa! Ihanaa! Sinä löysi burgerin! Haluatko sinä tehdä minulle palveluksen? Totta kai! Minä voin sen tehdä vaikka heti! Kato vähän mitä noi teletapit tossa oikein tekee. Kato mitä ne tekee. Tee jotain. Tee nopeasti jotain. Minun silmäni. Avaa aukko
Mitä? Ei osaa tehdä! Minun burgerini! Anna se takaisin minulle, se on minun syntymäpäivän lahjani! Minun lepakko burgeri on nyt mennyttä. Minun burgerini. Älä nyt yrjö. Minun burgerini. Minä olen aina vihannut teletappoja, mutta en olisi ikinä uskonut, että olisitte vajonneet näinkin alas. Nyt on minun aikani pistää teidät pänniin. Katsokaas tätä! Nyt on sinun vuorosi. Mitä? Haluatko sinäkin tunkea jotain minun hanuriini? Sinä pelastit minun syntymäpäiväni. Sinä olet jonkinnäköinen supersankari. Minä olen supersankari. Kato, kun minä tulin tuolta tulevaisuudesta pelastamaan sinun syntymäpäivät. Kuule sinä nimettömän näköinen henkilö. Sinä olet aina tervetullut minun syntymäpäiville. Iske taas vähäisen kättä. Mikäs siinä? Ups, noin ei kyllä ihan pitänyt käydä. Mutta onneksi mulla on toi aikakone ja mä voin näköjään mennä ajassa vieläkin taaksepäin. Mutta nyt haneen! Ihan kun minä olisin nähnyt jotain karmeata painajaista. Kaikki näyttää olevan edelleenkin ihan kunnossa. Se oli vain unta. Hehe, tulepa sisukin luokse. Mitä tämä oikein tarkoittaa? Tarkoittaako tämä sitä, että aika olisi korjannut itsensä? Ehkäpä, mutta totuus selviää ensi kerralla.